No niin, moikka vaan kaikille taas. Tänään jatkuisi taas Minecraft. Voitais lähteä hakkaamaan puuta, mutta tehdään ihan eka nyt syödään. Sitten syödään nää. Miksi mä nyt tohon laitan syödään sit omenat. Ja tästä nyt mennäänpä tonne hakkaamaan vähän kiveä meillä. Koska meidän viime jakso nyt ei nyt ihan hirveän hyvin mennyt. Käykää kattoo se, jos ette ole vielä kattonut. Voitte kommenteissa laittaa jotain videoideoita, mistä pelistä mä voisin tehdä videon, kun mä voin kuitenkin tehdä aika monesta pelistä videon, kun mulla on aika paljon pelejä. Eli tästä mennään. Mitä mun piti tehdä? Niin No niin. Sitten tehdään noita. Taas saatiin joku. No niin, huono pelaa Minecraftia tällä. No niin, ja nyt lähtää taakka puuta tuon. Mennään tonne mettään. No nyt ollaan täällä metässä ja oltais tästä hakkaamaan. No niin, me saatiin vähän hakattua tuo mettää tosta pois, jos meillä on puuta 45 tammiha alkoi. Mennään takas sinne meidän beissille ja aletaan rakentaa uutta beissiä. No nyt ollaan tästä meidän beissillä, niin koska me eka laittaa tästä näitä näitä ankkuja. Minkäs kokonaan tässä pitäisi tehdä? Otas sekä nää pois. Noniin, nyt mä saan hakattua, eli tehdään tähän ovi.
No nyt sulla on saatu seinät tähän taloon tehty ja sit voi tästä katsoa mikä tää on. Tää on joku tämmönen. Noniin. Istutaan näitä puita vähän tänne. 3 puuta saa. Sitten me voitaisiin tehdä tähän ovi. Te ovi tehdään. Näin sitten otetaan tuohon tammiovi. Sitten tehdään tästä tämmönen portaat tänne katolle. No niin, sitten tehdään seuraavaksi tää katto. Mä menen yhtään soistua, mutta laitetaan tää redstone soistumaan, vaikka ei tää hirveästi valoutuakaan. Sitten tehdään tää lattia tehdään tähän. No niin, nyt me saatiin tää tästä tää lattia otettua. Laitetaan sitten vielä tää lattia tästä tammilankuista. Oho, me loppu tammilankut, niin tää on kasvanut, hakaa tästä ja tästä. Niin tästä katsotaan miten paljon me täällä nyt saadaan. Mitäs mä tästä tulee? 24. Tämän verran tää riitti, mutta ei mä nyt enempää näitä olla. Eiköhän tää video ollut tässä. Muistakaa tilata kanavaa ja tykätkää videossa. Se olisi moikka!